Joo, meinas vähän livetä eturengas siinä. Se on kumma pinta tuo, kun se näyttää, että se on sulaa, mutta ei se ihan sulaa olekaan. Siinä on tommosia kosteita kohtia. Tai sitten on sitä suolaa. Se on varmaan muuten sitä suolaa, joo. Sitähän ne on kylvänyt tuohon, niin sillä se meinas vähän livettää. Tuossa äsken, mä tiedän, huomasittekaan. No, ei siinä mitään. Tuolla näkyy kaas nimittäin, mä katson tullessa jostain, kun tuota valkosta niin paljon, niin suolaahan siellä on tietysti pantu yllin kylli. Joo, tämmöstä tää. Mutta jatketaanpas nyt takaisin tonne, minkä mä olin oikeesti menossa, että ylöspäin. Ylöspäin, eikä tänne enää. Tästä on 22 sinne vielhaan ja sieltä mä niinku tulin. Pysy kanavalla ja hyvinhän ootte muuten pysyneet.